Ukko Pesonen. Minä olen muuttanut. Nähdään viimeistään 27. päivä marraskuuta. Terveisin ystäväsi Viinu. Hei, kana! Ootko sä sitten kuka? Oletko sattunut mahdollisesti Viirua näkemään? Ootko hän sitten kuka? No kyllähän sinä nyt Viirun tunnet! Vai Viiru? Eikö hän ole sitten kutkat kotona? Ei, mutta haluaisitko lähteä kanssani etsimään häntä? Mentiin! Hei, Mutla! Hei! Oletteko sattumalta nähneet Viinua? Sano sä! Eikö sano sä? Säpäs! Ei oo nähty! Mutta me nähtiin äsken Lova Aaltonen. Se ehkä tietää, mistä minun on. No, voisitko opastaa meidän hänen luokseen? Mä voin opastaa. Mäpäs mä tiedän paremmin. Mäpäs. Rouva Aaltonen. No, mutta mihinkäs te olette menossa? Sattuisitko sinä tietämään, missä Viiru on? Ei ole kyllä näkynyt missä. Minä olen kuunnellut koko ajan radio. Ensin minä kuuntelin sieltä urheilukatsauksen ja sitten heti perään sanomalehtikatsauksen, sääkatsauksen, merisääkatsauksen, politiikan katsauksen, urheilukatsauksen, lasten kulttuurikatsauksen. Ja siellä puhuttiin jostakin näytelmästä. Se oli tuo ystäväni Viiru, ja sitä esitetään jojo-teatterilla. Vesu! Viiru on varmasti teatterilla! Onko Viiru muuttanut teatteriin? Lähdetään siis äkkiä koko porukka jojo-teatteriin! Ystäväni Viiru, jojo-teatterissa 27. marraskuuta, esitykset 16. tammikuuta asti. Lisätiedot jojo-teatterin nettisivuilta. Terve.